No niin, hyvää iltapäivää vaan taas. Ja... Joo, kokeilinpa tätä kohdallekurin kaverit on äsken tähän pensaan. Ja sitä kaadon tankki. Ei vuorella pensalla lähekään, mutta epäilys mulla itselläni. Mä vielä kokkinen sen. Ja sitten mä mietin, alamasta ottamaan netistä selvää. Olisiko tulluppa, se kesti. Ostais oman tulluppan ja... No joo, tälleen. Tällaista mietin tässä koko ajan. Ei ole kovin iso, kun luppautuu käänti örähtille, mutta ei käännysty siitä huolimattakaan. Mutta palataan vetotte iädekö, moikka!